Maria. Sinäkö? Tavainitko Tuomaan? Näin hänet kyllä, mutta en tavoittanut häntä. Ymmärräksä? Niin mä ymmärrän kyllä. Maria. Sinäkö? Tavainitko Tuomaan? Sä et puhu mitään siitä, että... Kuulostaa aivan liian. Mutta toi kuulostaa ihan liian helpolta. Tällainen todistus. Oi. Tällainen todistus. Olisi tuo pitänyt arvata, ettei laskettelusta seuraa mitään muuta kuin ehdot. Pitäisikö mun hei aloittaa, koska tästä tuli puhuttu? Päivää. Päivää. Mulla olisi asiaa Tuomas Häkkiselle. Onko se kotona? Tuomas? On, Tuomas on kotona. Päivää. Päivää. Mulla olisi asiaa Tuomas Häkkiselle. Onko hän kotona? Tuomas? On, Tuomas on kotona. Mitä hän asia koskee? Mulla olisi sille kutsukortti. Päivää. Päivää. Minulla on asia Tuomas Häkkiselle. Onko hän kotona? Tuomas? On. Tuomas on kyllä kotona tuolla keittiössä. Mitä hän asia koskee? Minulla on hänelle kutsukortti. Asia on erittäin tärkeä. Tuomalle? Onkohan se varmasti Tuomalle, ettei vain olisi... Katson tämän ketään. Käy. Ei koskaan teläksyjään, ja kulki saapuu vain kätynään. Kuka on laiska ja huolimaton? Rehtorin kauhu. Tuomas on aina vähän myöhässä. Mutta ehkä hän kohta tulee, kun päättäjäiset alkaa. Voimmeko... Poissa on hoppu ja niuhotus muu. Reksi saa hyppiä, taas tasa jalkaa, vaan meiltä nyt oppii ja työ unohtuu. On loma. Loma on pitkä, mikä ihana loma. Loma on lämmin, loputon loma. Nyt se vihdoin alkaa saa. On loma. Kesäyliopisto alkaa maanantaina. Kertailen tässä muutamia asioita. Tuomas ei siis päässyt suoraan luokalta. Se paha harmillista. Mutta toisaalta, kun oppilaalla on niinkin suuria aukkoja kuin epäilemättä Tuomaa. Tuomas ei siis päässyt luokalta suoraan. Se paha harmillista. Mutta toisaalta, kun oppilaalla on niinkin suuria perusaukkoja. Ette varsinaisesti. Kesäyliopisto alkaa maanantaina ja kertailen tässä vielä muutamia asioita. Tuomas ei siis päässyt luokalta suoraan, se on harmillista. Mutta toisaalta, kun oppilaalla on niinkin suuria aukkoja perustiedoissa kuin epäilemättä Tuomalla on, niin on pelkästään hyvä, että joutuu vähän kertailemaan. Tuomaan tuskin kannattaa harkita kovin pitkälle meneviä jatko-opintoja. Mutta ehkä hänelle joutuu jokin mukava käytännön olla. Tässä on hei Mikael. Näytti jotenkin tutulta. Mika, se kävi tällä. Tuomalla on pelkästään hyvä, että joutuu vähän kertaan. Ei. Oppilaissa on... Siis tää on ihan hyvä.